Moro vaan kaikille siellä ruudun toisella puolella. Mun nimi on Dokke, kahden viikon jälkeen taas jälleen kerran ollaan täällä. 2 viikkoa olikin tuntuu mulle tosi pitkältä ajalta. Ja mä oon nyt tässä ennen kuin lähden kuvaamaan videoa pitkästä aikaa. Mä mietin, että miten mä kuvasin näitä videoita. Kun mä oon nyt tässä 2 viikon aikana tai ylipäätään niin tässä yli kuukauden aikana striimannut tosi paljon Twitchiä joka päivä melkein. Ja sen takia niin videoiden tekeminen on todella outoa. Tai ei outoa, mutta ei oo tietysti sellaista, mihin mä olisin tottunut. Mut tällaisen nopea, tällaisen niinku, tässä on niinku, mut ei. Totta kai ennen kunnon vanhaa kun ennen tehtiin, niin Ligaputous! Saadaanko yks Ligaputous pystyy kuittamaan? Can we get it? 1000 like olisi kiva. 1000 like olisi kiva niinku silleen welcome back dogke meininki, tieksä? Okei, äijä oli muissa maailmoissa, mut unlucky, I guess. No mä voisin vähän kertoa, mitä kaikkea mä oon tehnyt tän niinku 2 viikon aikana, kun ei oo tullut videoita, niin tosiaan... Mä oon kyllä pelannut Forttia, et mä en oo niinku, kyllä mä niinku Forttia on pelannut, et ei siinä ollu mitään tää. Kyllä Forttia ollaan pelattu, mutta ei oo vaan tullut videoita. Ja niinku, siitä kun miettii, niin... What?! No way, toi hittas muhun noin kovaa. Missä on minuutin? Melkein jäätikin. Mä menin kyllä vähän nyt karkuun, mutta ei saittaa. Yeah, sorry vaan, mutta only IQ Games. Mutta tosiaan joo, en oo kuunnut videoita, mutta ollaan kyllä pelattu Forttia niinku friendien kanssa. Niinku paljon komppia mä oon pelannut. Mihin mä itse asiassa tuun ihan kohta, koska mä oon miettinyt, että pitäisikö mun oikeesti niinku... Komppi vie kuitenkin aika paljon aikaa multa, niin mä oon miettinyt sitäkin, että niinku, olisiko niinku Doken aika vähän niinku jäädä eläkkeelle Fortista. En tiedä, tää vaan niinku, en oo tekemässä mitään päätöstä vielä, mutta tää on niinku tällainen pikku idea, mitä tuli mieleen. Kun kuitenkin niinku mun... Tää kuuluu mun työhön ja jos mä nyt teen paljon videoita ja tälleen, niin ei se oikein niinku maksa vuokraa, tiiäksä. Ja muutenkin, ei toi pelkästään syy. Nyt mä oon muutenkin niinku tehnyt silleen paljon Forttia ihan ilman, että mä olisin niinku halunnut rahaa. Tää ei se ole se pointti, miksi mä oon ylipäätään aloittanut pelaa Forttia. Ja pointti on se, että... What? Pointti on ollut se, että mä tykkään pelata tätä. Mä en pelaa mitään muuta peliä, en pelaa 3 vuoteen mitään muuta peliä kuin tätä. Just sen takia, koska mä tykkään, tiiäks tästä. Imagine, jos mä olisin jäänyt tuolla, mä olisin itkenyt. Imagine, siinä vaiheessa niin olisin oikeesti voinut sanoa, että joo, nyt mä lopetan muutenkin tähän näin tämän videon. Mutta ei kaitse, mistä on liken tähän. Legit, tuot liike olisi tosi ihana nähdä taas, niin kuin toisi mulle ihan sikana motivaatio. Likeistä mä en saa tietenkään mitään rahaa, se on ihan täysin ilmasta teillekin niin kuin pistää semmonen, niin mitä niin pistää silleen, kun miettii asiaa. Voi nyt viitellä kun jengi, bro. Tuolla oli fightaa nyt. Aha, mä full tarttasin suhun sulle näin. Kuik tää, noni. Tuu vaan rohkeesti. Tuu, bro. Oh, woohoo! Ai tämmönen pelaaja kyseessä. Respectable move. Miksi nyt jäisi tonne? Mistä? Ai en mä jaksa, bro. Mä niinku halusin kuitenkin tästä videon, niin mä en vitti puskee näitä nyt, tiiäksä, että taisin kunnon videon, mut... Tää kyllä herättää mulle kysymyksiä ja mieleen aika paljon. Miksi on näin paljon äijii? Kai sulla on bad broidi. Big boy. Kai sulla on bad bro. Say you have a bad. Oh my god, se on sen! No sekin otti irti. No ei kai siinä. No ei kai sitten siinä vissiin midi. Midiksi. Ja mäkin otan yksi refresh, niinku raksa refresh olisi erittäin niinku silleen kova. Mut joo muuten niinku, niin, niinku silleen niinku, sos niinku IG, TikTokissa mä oon tosi aktiivinen. Miks se niinku, bro, mä tulin auttaa sua, sä ammut mua. That's aika disrespectful, kun miettii.
aika disrespectful, kun miettii asiaa, rakkaat ystävät. That's some weird things. Weird things, outoja asioita. Mut niin, laitetaan kommenttiin ihmeeseen, mitä se niinku, what's your purpose? Se kaveri oli vähän tota pyöri ympyrää, mutta ympyrän pyöriminen kuuluu kyllä asiaa, ettei siinä. Vois mä pädi jossain vaiheessa niinku itellään, niin vois kun tiedät, että käyttää pädiä tälleen. Mut ei vaan pädi, niin tiedätkö ottais joku näistä pärää. Mä en vittis niinku kuitenkaan niinku, no juu. Käyttäkää ihmeessä pädi. Äijät. Guys. Ai ei pädiä vai? Eiks siellä oo pädi ammo? No mani se chatti! No ei kai siin. Käydään rotaa sit tälleen. Joten en kuole, kun tää meni maxpulliin, niin en tiedä delaa. Nyt ollaan niinku silleen, kun miettii... Eikä tässä muskas oo ketään. Raksa refreshi tosta noin, quick time. Vitsi, oiskin pitänyt ottaa noin myös noin top 4. Tää on vieläkin maksii pulla alue. Onks tää, tässä on vielä, täällä on kaksi ajan HGs. Mä tarvin tän. Okei, tähti, että mä en tiedä tulee tästä mitään, mutta testissä. Testissä poppaaminen. Ei ampunu! Se ois kuollu, se ei ampunu! Vallis ois kuollu, tää tanssi mulle vielä. Tää tanssi mulle vielä, kun toi huomaatte, että eikö se engel on hyvä mentaali, mä huutanu. Mut ei, rakkaat ystävät, mitä tästä niinku sanois? Pitkästä aikaa long time nousii video, tieksä? Long time nousii vaan synnyt silleen niinku nyt, niinku pakko alkaa taas pitää niinku omasta tavallaan niskasta kiinni tehdä videoita, koska this is what I like to do, you know what I'm saying, mä en tiedä, miksi on tehnyt näitä. Mut ei, jos olet vieläkin tukee mua, haluat lisää Fortnite-videot, niin mistä ihmeessä? Itse oppii Dokekoodi, mä en oo sanonut tätä niinku koodin käyttäjä juttuja tässä pitkä aikaa. Mut ei, jos olet tukee, jos olet OG Doke-fan, Doke-katsoja, family gang, niin you already know what to do. Dokekoodi itse oppii. Me nähdään ensi videon parissa, ota mun Instagram haltuun ihan kohta 31 tonnia, siellä rikki ja TikTokissa ylitettiin jo 55 tonnia. Tai 50 tonnia ainakin. Tos peace and love, rakkaat ystävät. Nähdään ensi videon parissa. Moro!